Tultiin juuri Isopalosen ja Maariansärkkien luonnonsuojelualueelle. Ajettiin tänne 9 tuntia. Ja nyt on ehkä tunnin verran vielä valosaa, ennen kuin tulee pimeätä. Pitää lähteä nopeasti kävelemään tuonne laavuille päin. Oikuniemen laavu on kauniilla paikalla Niemen tyvessä. Laavu on yksi Metsähallituksen poistolistalla olevista kohteista. Laavun lattia notkuu niin, että pitää olla varovainen, ettei jalka mene laudoista läpi. Aiomme kuitenkin yöpyä tämän yön laavun suojissa. Laitettiin rankinen tänne laavuun, koira nukkuu siellä ja itse nukutaan tässä vieressä. Viritettiin sadeviitat tuulen suojaksi. Yöksi on luvattu kylmää ja kosteaa. Lämpötila voi laskea lähelle 0. Aamu valkeni sumuisena. Mehän ollaan nyt täällä Itä-Suomen susirajalla Kuhmoossa ja just viime viikolla täällä viimeksi meni metsästäjän koira ihan näillä mailla suden suuhun. Oli kuulemma ollut 6-8 suden lauma. Tää ryteikkö on nyt sellainen, että meidän Hilla äsken reagoi voimakkaasti. Polku on kulkenut läpi tällaisen kivan mäntykankaan. Tätä on ollut helppo kulkea. Ja nyt ollaan rapakankaalla ja tuolla alhaalla pilkottaa jo rapalampi. Tuolta pyrähti pyy äsken. Hilla vähän uhki. Täällä on tällaisia huonokuntoisia poistuvia tulipaikkoja. Näitä ei enää huolleta. Käydäänpä katsomassa tuota tervahautaa vähän lähemmin. Täällä näkyy vielä tämmöiset painaumat.
Aha, tässä on kuoppa, mutta se ei nyt oikein tästä kamerasta välity. Sinne on laskenut. Viimeksi ollaan oltu näin rajalla, Tsarmitunturilla. Me nukutaan tämäkin yö laavulla, kun täällä ei ole muita. Meillä on kyllä telttakin mukana, mutta välillä on kiva nukkua tasaisella alustalla ja katsella tulen loimotusta. Lyhennettiin alkuperäistä reissusuunnitelmaa vuorokaudella, koska säätiedotus lupaa huomiselle lunta. Meidän autossa on vielä kesärenkaat. Tänään on vielä kuulas ja raikas ilma.
mukavia tulipaikkoja riittää. UKK-reitti kulkee myös tätä kautta. Tällainen yllätys tuli polulla. Karhu on käynyt täällä. Samoja polkuja tallataan. Jätettiin rinkat hetkeksi polun varteen ja piipahdetaan katsomaan maisemia. Kauniilta näyttää. Vapaa. Vaikka kuljetaan petoalueella ja ollaan susireviirillä, ei olla nähty muita eläimiä kuin lintuja. Olisi kyllä hienoa nähdä karhu tai susi. Ei kuitenkaan ihan lähietäisyydeltä. Tuolla jossain ne lymyilee ja luikahtaa pakoon meidät kuullessaan. Nyt on 3 päivän retki täällä Kuhmossa ohi. Nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa! Ei ikinä enää. Retkeily, mainos, Otto ensimmäinen, Suomen luonto. Ei ikinä enää.